Joo, mä oon Anssi Juntunen. Mä toimin kehityspäällikkönä A-insinöörit rakennuttamisella. Ja mun tehtäviin kuuluu toimia projektiinsinöörinä isoissa rakennushankkeissa ja projektipäällikkönä vähän pienemmissä omissa hankkeissa. Konkreettisesti mä aika pitkälti istun palavereissa ja teen itsenäisesti välillä hommia erinäköisten projektien parissa. Että kehityspäällikön tehtävissä mä aina pyrin kehittämään kaikkea sisäisiä toimintamalleja paremmaksi, että muilla työkavereilla hommat olisi helpompaa aina. Rakennusalassa kehtoo se, että siinä pystyy hyödyntämään sekä matemaattisia lahjoja että sosiaalisia lahjoja tai periaatteessa niiden yhdistelmää ja pääsee erinäköisten osapuolten kanssa tekemään konkreettisia asioita, eli tämmöistä rakennettua ympäristöä, rakennuksia tai infraa tai mitä tahansa. Rakennuttamiseen kannattaa suuntautua siksi, että täällä saa painia niin sanotusti kaikennäköisten haasteiden parissa, mitä rakentamiseen liittyy. Että niin sanotusti täällä tehdään töitä nimenomaan just suunnittelijoiden kanssa, jotka suunnittelee meille hienoja ja hyviä rakennuksia, ja sitten urakoitsijoiden kanssa, jotka sitten konkreettisesti niitä rakentaa työmaalla. Mutta samalla, mikä tuo hyvän tämmöisen twistin, niin onpi pääsee käyttäjien kanssa ja ns. Sen hankkeen tilaajan kanssa miettimään, että mitä he todellisuudessa tarvitsevat ja mitä voidaan ns. Vaikka jättää pois jostain rakennuksista ja mikä onpi ns. Se tulevaisuus, mitä 5 vuoden päästä he kenties tarvitsevat, niin siinä pitää vähän olla ennustajankin lahjoja tietyllä tavalla.